Tervehdys pitkästä aikaa. Tässä on vähän elämä ollut tiellä eikä ole kauheasti ollut aikaa kuvata eikä oikeastaan hirveästi tehdä mitään ylimääräisiä kalenterijuttujakaan. Ihan vaan se peruspakollinen, että selviää arjesta. Mutta nyt olisi luvassa vuoden 2019 Hobo Flippi. Ennen kuin mä siirryn tähän. Tai siis tänään on tammikuun ensimmäinen, joten tänään aloitan tuonkin, mutta mulla on nyt päällekkäin tämä vuodenvaihde viikko molemmissani. Mutta otin astioita vähän lähemmäksi. Näin. Elikkä tästä nyt näkyy, mitä mun kalenteri on syönyt vuoden aikana. Tästä mä en oo näitä taskuja koristellut koko vuonna oikeastaan ollenkaan. Tää on ainut, mikä tänne on tungettu. Ja täällä oli joku käyntikortti ja sitten Hobon oma stensili, jota mä käytän välillä. Sitten on nää Beauty by Starletin stensilit, jota mä käytän lähes viikoittain, en ihan. Sitten täällä on kirjoitusalusta. Ja sitten kaksi tällaista ihan vaan sen takia, että tästä näkyy tästä kannesta nämä taskut läpi. Mä halusin jotain jämäkämpää sinne väliin. Mä otin tämän mun kuminauhan pois joskus kuukausi kaksi sitten, koska se alkoi ensinnäkin tehdä tuohon tommoista rumaa jälkeä. En tiedä näkyykö se tässä. Ja sitten se rupesi painaan tänne kalenterin selkää. Tuolla kumipulua. Niin mä otin sen kuminauhan kokonaan pois. Tässä on toi Habonitsin oma clear cover. Ja sit sen alla on vaan palanen jelly tähti juttua. Sit tää vinyyli on See Amy Draw. Sen Etsy-kaupasta. Ja koru on Charming Plants, Angie. Se on ollut mulla tässä koko vuoden. Sen mä oon itse asiassa jo hommannut mun pocket ringsiin, että mä oon laittanut siihen vaan pidemmän narun jälkeenpäin. Ja se menee tosiaan täältä kannen välistä tää naru. Sitten tinta Create with Pen, Hailey's Handmade Co. Tässä on päällä tämmönen glitter. Tämmönen tarra. Mulla on itse asiassa täällä sama J, mutta ilman glitteriä. Miten näkyykö se tässä? Miten se glitteri? Vähän se. Sitten on Maker Dur Mama. Tää on digitaalinen die cut. Ja sitten Banana Doodle Shop. Tää ei taida olla digitaalinen. Jaa, no voi se olla, kun niin kökkösesti leikatut reunat. Että hyvinkin voi olla itse leikattu. Simply Gilded'in rusetti. Ja siinäkin on Simply rusetti. Mua harmittaa, kun mä en ole ikinä onnistunut tilaamaan näitä rusetteja silloin, kun sillä on ollut noita hopeisia. Mulla on vaan niitä ruusukultaisia itsellä, että mä oon Mikaelalta muutaman saanut. Ja niitä olen nyt sitten haalinnut ja säästänyt. Tässä on yksi. Eikö tää taitaakin olla holo? Sitten apua, mä en kuollaksenikaan muista, mistä nää on. Nää coverit. Mut nää ei oo Josephine Bonan. Vai onko? Ei oo, kun nää oli. Tää on tägättynä jossakin mun Instagram-fiilissä. Mä en nyt kuollaksenikaan muista. Sit mä oon tähän laittanut mun Word of the Year. Joka oikeastaan on aika hyvin toteutunut nyt näin jälkikäteen ajateltuna. Olen vähentänyt plannerkaman tilaamista tosi paljon. Olen pysynyt yhdessä kalenterissa koko vuoden. Enkä ole tilannut kaikkea, mikä on ollut hetken tommonen trendijuttu, vaan olen pitäytynyt siinä, että jos siitä on oikeasti mulle jotain hyötyä ja sille on käyttöä, niin sitten sen saa vain tilata. Tarroja on tilannut tosi vähän. Myynyt myös tosi paljon. Myynyt muutaman kalenterin.
Kotona me ollaan käyty kaikki kaapit ja huoneet läpi ja yritetty päästä vanhasta ja turhasta ja tarpeettomasta tavarasta eroon. Viimeisin oli nyt kellarin raivaus tässä muutama viikko sitten ja nyt oikeastaan koko kämppä kaluttu läpi, että ihana semmoinen tunne, että semmoinen turha on pois nurkista, vaikka sitä vieläkin on paljon, mutta huomattavasti vähemmän kuitenkin. Sitten mä käytin tämän koko vuosi silmäyksellä, Year at a Glance, niin käytin lasten kouluträkkäykseen. Elikkä mustalla mä oon merkinnyt lomat. Sitten sinisellä on Nouan kokeet ja arviointikeskustelut ja muut tämmöiset tärkeät päivämäärät. Ja sitten punaisella on Aavan kokeet ja arviointikeskustelut ja muut. Et kyllä meillä niinku oikeastaan joka viikko johonkin kokeeseen luettu. Että meillä on semmoinen käytäntö, että yhdessä luemme ja opiskelemme kokeisiin, että lapsille tulee semmoinen rutiini siihen kokeisiin lukuun, ettei se mene vaan silleen, että sinne mennään. Mennään ja vedetään lonkalta ja tehdään uusiksi vaan, koska tämä ei tästä helpotu nämä kouluvuodet, vaan aina tulee vaikeampia kokeita ja vaikeampia aineita ja enemmän kokeita, niin yritetään opettaa lapsille semmoinen lukurutiini. Sitten on kuukausinäkymät. Nämä on niin kuin mun se pre-planning, eli tänne mä laitan kaikki sillä hetkellä, kun mä saan tietoa, niin vaikka että ensi sunnuntaina on jonkun kaverisynttärit tai sirkuskoulun joulujuhla on tossa tai kokeita tulee tuolla ja tuolla ja tuolloin tai ja sinne mä merkkaan tähän kaikki semmoset plus sitten omat ajat, esimerkiksi kynsihuollot ja muut, niin merkkaan tänne ja sitten koristelen joskus teeman mukaisesti ja joskus en. Tässä nyt on vähän koitettu laittaa tämmöistä joulusempaa vasia ja sitten tommosia joulutarroja. Mä en nyt näitä kauppoja rupea selittämään. Nämä on hyvin pitkälti kaikki tägätty mun Instagramissa. Elikkä jennyko82. Mä laitan linkin kommenttiin. Tässä on tammikuu, elikkä nämä on nyt ne ensimmäiset, mitä mä oon tehnyt tähän kalenteriin. Helmikuussa vähän yritin laittaa ystävänpäiväteemaa. Sitten maaliskuu on aika tyhjä. Tässä ei ole niin kauheasti happeningiä. Huhtikuussa ei teemaa. Eikä oikeastaan toukokuussakaan. Paitsi että täällä on mun lemppari washia, tai yksi lemppareista. Sitten on kesäkuu, ei täälläkään oikein mitään teemaa. Sori, mulla on äänikin vähän painoksessa, mä oon ollut nyt viikon flunssassa. Että jos mä vielä lykkään tätä, niin sit tää on jo ihan old news koko video. Ei tässäkään nyt sinänsä mitään teemaa, aika paljon pastelli sävyjä. Tossa oli Espanjan matka. Sitten täällä Maika muutti meille, eli koira. Tässä on sitten vähän teemaa, eli on toi mikä tää Halloween karkkia ja spookia. Sitten marraskuu on tämmönen vähän synkkä kuukausi, niin täällä on tämmöset vähän tummemmat värit. Ja sitten tässä joulukuussa mulla jo vähän niinku lopahti, koska mä oon tehnyt sen myös tänne. Ei tääkään nyt niin kauhean joulune oo, mutta kun tein tuplana, niin sitten tää on vähän jäänyt. Täällä on paljon vaaleja ja tumman tarroja. Muistakaa koodi HJ25 off, niin säästätte 25%. Ja voi laittaa senkin tonne kommentteihin. Sitten tosiaan nämä monthly, weekly ja notes jakajat, jotka ovat siis kaikki tällaisia. Tämä on Oil Slick
vinyyli. Oliko se heijastaa toi valoa tosta? Elikkä se on vähän tommonen niinku vaaleanpunaiseen taittava tommonen holo. Niin nämä on Type A for Alexa, joka avaa itse asiassa tänään oman etsykaupan, jossa on siis ready to ship juttuja. Niin nämä ovat häneltä. Nämä siirrän kyllä tähän mun 2020 kalenteriin, eli nämä ei jää tähän vanhaan. Sitten nämä kuukaudet on... Nämä mä oon jo siirtänyt tuohon uuteen, mutta näitä mä enää koristele. Sitten täällä on tyhjiä. Kun mä oon ottanut tän vuodenvaihteessa käyttöön, niin nämä on käyttämättömiä täällä. Sitten tässä on mun ensimmäinen viikkoaukeama tässä kalenterissa. Ja sitten nämä kuukausitäbit on Josephine Beau Design. Ja sinnekin mulla on teille koodi TWOPG Plan 15. Kirjoitan alas kommentteihin senkin. Niin sillä saa 15% ja sit lisäksi saa meidän freebien, joka on... Apua, mulla ei ole sitä tässä. Se on tämmönen rusetti, mutta se on semmoinen pinkki. Pinkki. Tää on niinku vinyylirusetti, eli tarra. Tuossa on turkoosina. Niin se on meidän freebie. En tiedä, saattaa kyllä muuttua tässä nyt, kun tulee uusi PR-kausi, niin se ehkä vaihtuu. Mutta ainakin tämän hetken tiedon mukaan vielä se on toi pinkki rusetti. Tässä on mun toinen aukeamani, ja tää on ehkä yksi Instagramin mun tykätyimmistä kuvista. Itsekin tykkään, koska värit, ne on vaan täydelliset. Mä vaan nyt flippailen näitä viikkoja, mä nyt rupes selittää jokaisesta. Mä oon vaan kokeillut erilaisia tyylejä. Tässä oli tarrat, tämmöiset numerotarrat, oli muutaman viikon kokeilussa. Silloin kun mä oon näitä ensimmäisiä viikkoja tehnyt, niin ei ollut vielä Hobonichi semmonen niinku juttu. Kun mä oon tilannut tän, niin mä en todellakaan edes tiennyt, että siitä tulee, että se tulee olemaan juttu. Ja silloin ei ollut vielä mitään tarrakittejä eikä muita näihin suunniteltuja juttuja, että silloin vaan freestylattiin. Tässä oli mun mustavalkoviikko. Sitten tässä oli ehkä jo vähän niin kuin liikaa, nämä vei aika paljon tilaa nämä päivätarrat. Silloin mä vielä träkkäsin aina jotakin. Sitten oli Happy Mailia ja telkkaria ja gymiä träkkäsin. Tämäkin on aika kiva. Tämä on mun lempivasi. Tässä on ystävänpäiväviikko. Mä olin työristeilyllä puolet viikosta. Tää on se sama kauppa, mistä nämä tarrat on, mutta kun mä en kuollaksenikaan muista, mutta tää on ainakin täkättynä. Se oli joku PH. Se oli joku Hongkongista. Oisko ollut niin? Mutta tästä mä en tykännyt. Mä en jotenkin... Nämä tämmöiset, niin ne ei vaan iske muhun. Tässä on liikaa valmista. Liikaa niinku matchi-matchi. Sitten eka kertaa väritin nämä päivät. Tää oli lomaviikko. Vaalea tumman tarravihosta tämä. Sitten teema tähän viikkoon tuli tästä Bubba Bear Studion tarrasta. Tai lähinnä värit. Tää oli jostain freebiestä ja mä hoodasin sitä vaikka kuinka kauan. Sitten mä päätin vaan käyttää se. Sitten Linus Pots. On nämä kaikki. Tääkin on aika tykätty kuva ollut Instassa. Sillä on kyllä kauniita tarroja. Mutta osa on aika isoja tähän hoboon. Kun ne vie tälleen kaksi ruutua, niin sitten jos on vähäkään enemmän actionia viikossa, niin sitten vaan vie liikaa.
Sitten mä rupesin käyttämään näitä viivoja ympärillä enemmän. Tässä nyt oli jo. Mut sitten mä laajensin sen myös tälle puolelle. Mä träkkäsin säätä. Mut sitten mä totesin, että mulla on liian erilaisia. Että ne ei oikein mätsää keskenään kaikki. Että ei ollut tarpeeksi. Mä tilasin lisää näitä säätyyppejä. Mutta sitten mä en ole kauheasti käyttänyt niitä enää. Sitten mä käytin tässä toisella puolella. Oli jokaiselle päivälle joku tarra tuossa peittämässä sitä japanitekstiä. Tästä vasistakin mä tykkään kyllä. Tää on Vanstikiltä. Tähän väriteema tuli tästä vasista, joka on My Little Puff. Sitten mä tein oman tämmösen dekolaatikon, koska ei ollut mitään väreihin sopivaa. Sitten tässä on Green and Berryt kitti. Tässäkin on vähän liikaa niinku matchy-matchy, mutta tää oli niin ihana, että oli vaan niinku pakko käyttää. Anne-Marikin on tehnyt tällä samalla. Sitten on taas vähän liinuspotsia ja en muista keneltä tää oli, nää ei kuulu samaa mitenkään. Sitten nää on tehty Tombown tusseilla ja taitaa olla sillä 00 kynällä sit vaan levitetty, vähän niinku vesivärityyli. Sitten oli Game of Thrones alko, tämä on siihen liittyen teema, aukeama. Sitten tää on Once Every Minute a Story. En tykkää liikaa niinku liian hyvin keskenään sopivia asioita. Tää on pääsiäisviikko. Sitten tää taisi olla onko tää Hailey's Handmade Co. sanoisin. Ja sitten yhdistettynä kahvimonsteriin. Noi on Sea Amy Draw. Kuten huomaatte, sateenkaari on aika usein mulla teemana. Nää rusetit on Josephine Bow Design. Vasi on Simply Gildedin. Tässä mä yritin olla niinku täyttämättä tätä väkisin, mutta jotenkin se on aina vaan sit tyhjän näköinen, kun siinä se ei oo täynnä. Sitten yritin tehdä minimaaliviikon. Tuolla tuli kämmy ja mua ärsyttää. Niin sit se ei oo niinku täydellinen senkään puolesta. Mutta nämä vatun tarrat on aivan ihania. Harmi, että nekin on vähän isoja tähän hoboon, että ne vie paljon tilaa. Että niihin ei voi kauheasti yhdistää sit kaikkea muuta. Sitten nämä on liinuspotsia taas. Tässäkin yritin pysyä silleen suht minimaalisena. Sitten on monstikia. On nämä coverit ja tuo. Ja varmaan jotain muutakin. Tää on vähän kärsinyt, koska tää oli sen kuminauhan kohdalla. Niin se on vähän taittunut, kun se on painanut tuosta. Mutta muuten nää on kyllä kestänyt ihan superhyvin nää täbit, että nää on kyllä hyviä. Sitten nää on Josephine Bowta. Tässä on vaan yhdistetty ihan sitä sun tätä. Nää taitaa olla Hailey's Handmade Co-ta ja Simpliä ja olisiko Jeminaa. Sitten on taas mustavalkoista. Ilman mitään erityistä teemaa sen kummemmin. Kahvimonsterin minikitti. Sen Hobonichi Weekskitit on tosiaankin pieniä. Ne on semmosia tämän kokoisia arkkeja. Juhannusviikko. Oltiin mökillä. Taas yksi minimalistiviikko. Tää on ihan kiva, koska tää on niinku säännöllinen ja samanlainen läpi koko viikon. Sitten Shine Sticker Studio. Ei. Mikäs tää nyt on? En sano mitään. Tarkistakaa Instagramista. Nyt en muista. Tää on tämmönen. Onko tää itse asiassa Josephine Bowl?
En mene sanoa mitään. Tämä on tämmöinen kiiltävä pinta, että tässä on tietynlainen kynä, että tämän päälle esimerkiksi pystyisi kirjoittamaan. Myöskin nämä on Josefine Polta, nämä kuukausi, mitä mä oon käyttänyt täälläkin kuukausinäkymässä. Sitten yritin lokeroida koko aukeaman. Tässä on mun My Little Pony -viikko. Tääkin sai aika paljon tykkäyksiä. Totta kai My Little Pony. Sitten. Tässä oltiin Vuokatissa kesällä. Reissattiin ja oltiin lomalla. Tässä oltiin Espanjassa. Siellä on vähän lomamuistoja, eli kuviakin voi tänne laittaa. Ne vaan tuo aika paljon paksuutta, että niitä ei kauhean usein kannata laittaa, ellei tykkää semmosesta möykkymoukkukalenterista. Sitten on mun LOL-viikko. Tässä en nyt oo ihan älytön fani. Mä teetätin mun kalenteripinosta tommosen kuvan. Mikäs se nyt on? Creative Kio vai mikä se on? Tääkin on kyllä tägätty mun Instassa. Niin se piirsi mun omasta kuvasta tommosen piirustuksen. Se aina välillä avaa Instagramissa semmoisia slotteja, että saa varata paikkansa. Mutta en fanita mitenkään älyttömästi tätä aukeamaa. Sitten kynä on jämähtänyt tuohon se otsaa. Sitten tällä Marshmallow Studiolla on välillä tämmöisiä, tai välillä on tämmöisiä sticker flakesia, niin mä tykkään niitä käyttää. Tässä on esimerkiksi, tämä on yksi niitten. Sitten mulla on se vaahtokarkki, minkä mä just otin pois täältä. Mä siirrän sen tuohon ensi vuoden kalenteriin. Tai siis tämän vuoden kalenteriin. Siitäkin tykkään. Sitten nämä on Square Lime Designilta. Nämä kaikki taitaa olla sieltä. Tästäkin mä tykkään, koska värit. Sitten mä rupesin tekemään tälleen, että on niin kuin aina koko leveydeltä yksi päivä. Ja tässä on kiva, kun on paljon tilaa kirjoittaa ja laittaa tarroja ja sitten ei tarvi väkisin keksiä tänne toiselle sivulle jotakin. Tätä mä tein aika usein itse asiassa. Nyt en kuollaksenikaan muista, kenen kitti tää on. Onkohan tää taitaa olla myös SQLM Design. Sitten nämä pensselit on digitaalinen tiedosto, semmonen kuin My Illustrated Fate. Ja tästä on tosi kauan, me ostettiin Hannemarin kanssa nämä. Ja mä oon tulostanut ne kirkkaalle tarrapaperille. Ja sit vaan leikannut irti ja liimannut tänne. Ne on tolleen niin kuin läpinäkyviä. Tää on joku ikivanha Planner Societyn tarra. Eiku vasi. Tämäkin on Square Line Design. Sillä on kaikkea söpöä. Ja tässä tosiaan koira tuli meille näihin aikoihin. Se on siis kodinvaihtaja, tullut alun perin Espanjasta ja ollut vuoden verran Kokkolassa yhdellä naisella. Ja sitten hänen elämäntilanteensa oli sellainen, että hän ei voinut enää koiraa pitää, niin vaikka muutti sitten meille. Se on jo noin 7-8-vuotias pitbull-rotuinen koira. Sitten on taas tämmönen vähän niinku simppelimpi leiska, minimaalisempi. Vatuntarrot sopii näihin täydellisesti. Sitten on prinsessateemaa. En mikään suuri fani tästä aukeamasta. Tää oli ihana. Tää on The Spirit Bin digitaalinen. Olikohan peräti freebie. Johon se seisoo tän tekstin päällä. Mä oon leikannut sen vaan täältä irti ja laittanut sen tonne. Ja sit nää on One Stickin ja Simply Gildettiä. Tykkään, vaikkei pastelisävyinen olekaan.
Happy Dayaa. Sillä on ihana tyyli, sillä on semmoinen runsas, se tarroissa tapahtuu niin tosi paljon. Mutta sitten sillä on aika tämmöiset maaläheiset värit, että ne ei aina mun pastillijuttuihin sovi niin kauhean hyvin, mutta tykkään sen tyylistä. Halloween-viikko. Tääkin on Marshmallow Studion Happy Dayaa. Simplin karkkivasi. Sitten oli viimeiset syksyviikot. Kenenkäs tämä on? Onkohan tääkin ton Marshmallow Studion? Saattaa olla. Nämä ainakin on hyvin paljon pastellisävyistä. Tässäkin yritin pysyä värille uskollisena, mutta sitten tämmöisenä simppelinä pitää tämä. Ihan jees. Sitten on tää ainakin Marshmallow Studion kitti. Tästäkään mä en tykkää, että tässä on liikaa. Niin kun, olisi tainnut jättää jotain pois. Sitten tää on tämmönen magneetti sticky notesi. Että mitä mä ajattelin tehdä miitissä. Sitten on muumiviikko. Tästäkin mä tykkään tosi paljon. Nää on jotain, mä oon saanut jossain Happy Mailissä nää muumitarrat. Käytin kaikki, mitä siinä arkissa oli. Sitten aika lailla mä en mitään muita hahmoja ole käyttänyt. Sitten ihan vaan tämmösiä niinku pieniä tarroja. Ei, tuolla on yksi hahmo, joka ei kuulu muumeihin. Sitten mä kokeilin pystyviikkoa. Ei kun siis vertikaali. Niin, pystyviikko, joo. Ja sitten mä vaihoin. Mä laitoin coverit, mä vaihoin, että maanantai on täällä ja sitten mennään näin päin, koska se on loogisempi. Mutta tää ei toimi, jos on paljon actionia, koska tässä on aika vähän kirjoitustilaa. Mutta kyllä tää nyt niinku ihan riittävästi oli. Täällä esimerkiksi täällä on kokeet merkitty tänne, mutta sitten täällä loppuviikossa niin ne on täällä, koska ne ei enää mahtunut tänne. Mutta tässäkin oli niinku hyvä viikko, että 4 kokeet lapsilla. Mutta ihan tykkäsin, mä jaoin tästä. Ja sitten ei listat. Mutta tässäkin kun laitoit ton listatarra, niin sitten oli vielä vähemmän kirjoitustilaa tässä vieressä. Että olisi ehkä voinut olla vaikka koko tää alaosa niin kun listoille, jos olisi ollut paljon listattavaa. Tai sitten jättää nämä tarrat pois. Sitten aletaan jo lähestyä loppua. Tää on viikko 51. Elikkä toissa viikko. Lähettiin vuokattiin. Tässäkään ei oo sillänsä mitään silleen teemaa. No ehkä nää pilvet. Nää on kahvimonsteria ja sitten... Tää on Square Line Designilta. Mä oon vaan yhdistänyt sitten, kun täälläkin sattuu näitä tähtiä olemaan. Ihan jees. Jeminaa ja Hailey's Handmade Coat. Sitten viime viikko, eli jouluviikko. Me oltiin tuolla Vuokatissa ja mulla ei ollut mitään joulusta kittiä eikä mitään semmoista. Itse asiassa mä en tajua edes omistaa mitään, mutta mä olin ajatellut käyttää niitä Linus Potsin joulutarroja, mutta mä olin unohtanut ne kotiin ja mä askartelin siellä. Niin sit mä tein vaan tämmösen. Onneksi mulla oli näitä vatun tarroja tuossa mun tarravihossa paljon mukana, niin niillä sai sitten hyvin tehtyä. Ja sitten on tää viikko. Nää on tosiaan tälleen, että nää sujautetaan tähän sivuun päälle. Tää on tasku täältä sivusta. Ne pysyy hyvin paikoillaan, ei liiku sieltä mihinkään. Nääkin on Square Lime Designilta muistaakseni nämä herkut. Niitä oli semmonen nippu, missä oli useampi. Siellä oli muitakin muffinsseja ja jätskejä ja mitä liian. Suklaa on oikeastaan ollut tämän joulun teema, että mä oon allerginen siinä mielessä, että mulla menee iho ihan rikki naamasta, suklaasta ja kaulasta, mutta olen syönyt sitä silti. Että varmaan 6 kiloa tullut jouluna lisää. Mutta nyt ollaan täällä menossa, että sitten mä teen tähän loppuun ja sitten mä teen samaa aukeamaan vielä tänne. Ja sitten siirryn kokonaan tuohon.
Sitten on Notes-osio. Toi on Style Plannerista digitaalisena ostettu. Olen peittänyt tämän ruoan tekstisivun näillä vaseilla. Mutta en ole kirjoittanut mitään, musta on typerä, että tämä on tälleen puolisivua. Kun noita Notes-peitsejä on kuitenkin aika paljon, niin sitten mä oon laittanut tarroja siihen. Ja tässä on tosiaan, mä oon tulostanut vellumille tämän piirustuksen ja sitten törkännyt sen tänne väliin. Mä alun perin meinasin, että mä teippaan sen tänne, mutta se oli ihan jees tossa. Kun tätä ei kuitenkaan siirrellä mihinkään, kun tää on aina tästä alkaa Notesit, niin saa olla siinä. Siinä on Vanstiki-tilaus tulossa Hannemarille. Sitten on muita muistiinpanoja. Sitten mun ensimmäinen, mitä mä tänne tein, oli tää TV-ohjelmat. Että milloin tulee mitäkin. Sitten lasten kavereiden synttäripäiviä, että tietää vähän varautua. Sitten tullauskoodit täytyy olla totta kai. Sitten tää, mä oon niin ylpeä itsestä, niin mä sain tän tehtyä. Koko vuosi moodsit pikseleinä. Kuten näkyy, tää alkuvuosi ja loppuvuosi ollaan sairastettu. Että tossa oli keväällä oli vähän se ja syksyllä oli vähän se tai flunssaa, mutta muuten aika hyvin terveenä. Paljon normaalia fiilistä, jonkun verran hyvää. Great, ei ole kuin ihan muutama hassu. Mutta ehkä mä laitoin sille vähän kriteerit korkealle, että se pitää olla sitten tosi great. Toi good ja happy on ehkä enemmän se. Sitten täällä alussa mä käytin vahingossa väärää tussia, toi frustrated ja angry. Oli toi tummempi harmaa ja sitten toi väsyyn oli toi vaaleampi harmaa, mutta mä oon vahingossa käyttänyt väärää. Että mä oon oikeesti ollut näitä väsyneitä eikä vihaisia täällä alkuvuodesta. Että täällä ne sitten jo pitää paikkaansa. Mutta tää oli niin hauskaa, että mä oon tehnyt jo vastaavan seuraavalle vuodelle. Tää on hauskaa, tässä vähän tulee sille paineita, että se pitää muistaa myös merkitä. Mutta jos ei mulla nyt joka päivä ollut kalenteri esillä samaan aikaan kuin tussit, niin sitten mä oon kattanut, että ai niin, silloin tapahtui tuota ja oltiin siellä ja sitten mä niinku siitä vedän johtopäätöksen, että mikä se fiilis on ollut. Että en mä joka päivä välttämättä väritä. Sitten mun kirjalista. Tässä mä oon jakanut niinku kuukausille, että montako kirjaa on ollut kuukaudessa. Mutta sitten loppupuolisko, niin mä oon tehnyt vaan tämmöisen kirjahyllyn ja sitten mä oon sinne laittanut kirjoja, että en tiedä. Mikä on ollut minäkin kuukautena luettu. Mutta aika hyvin mä oon hyllyn saanut täyteen, että pari tänne jäi vielä vapaaksi. Mutta vähemmän tuli nyt. No, mä en oikein tiedä, voiko sanoa lukemista, kun mähän kuuntelen. Että mä en lue oikeastaan. Täällä on pari hassua kirjaa, mitkä mä oon oikeasti niin kuin kirjana lukenut. Että enimmäkseen mä kuuntelen. Sitten mulla on highlight of the month. Mä en tiedä, voiko sanoa highlight, tai vaan ehkä niinku tiivistelmä kuukaudesta, että mitä on tapahtunut missäkin kuussa. Aina sitten kun kuukausi on ohi, niin mä oon muutaman rivin kirjoittanut siitä. Sitten on salasanat. Nämä on kyllä koodattu, että nämä ei nyt suoraan ole yksi yhteen täällä, mutta mä nyt peitin ne silti, ettei kukaan saa mitään ideoita. Mutta on niinku web-sivu, sitten on käyttäjänimi ja sitten on salasana. Eikä siis suoraan, että yrjö@kekkonen@gmail.com ja sitten salasana perään vaan. Olen vähän koittanut silleen niin olla salamyhkäinen. Sitten mä oon träkännyt liikuntaa. Ensimmäiset 8 kuukautta meni oikein hyvin. On tapahtunut, että vähän on pitänyt lepoviikkoja. Niin kuin välissä mä oon ollut Fitformin valmennuksessa, Bikini Challengeissa ja sitten Keto49issa ja sen sellaisessa. Ja täällä mä oon sitten merkannut, että mitä mikäkin tarkoittaa, että on sali plus aerobinen, sitten kotitreeni, sitten pelkkä aerobinen ja sitten venyttely. Ja sitten vähän värikoodannut, että miten. Sali plus aerobinen saattoi tarkoittaa siis sitä, että juoksumatolla tai cross-trainerissa ja sitten salitreeni päälle. Aerobinen saattoi tarkoittaa vaikka vaan juoksulenkkiä tai
Mitähän muuta, jotain reipasta kävelyä tai jotain semmoista. No venyttelyhän nyt selittää itse itsensä ja sit sali on vaan sali. Kotitreeni on silleen, että mä oon tehnyt sit jotain hiitreeniä kotona tai kahvakuulailut tai jotain muuta. Mutta sitten tuli koira ja mä laitoin salijäsenyyden tauolle viimeiset 3 kuukautta ja sit mä oon käynyt vaan sen kanssa kävelemässä. Tää silloin, kun on tyhjiä päiviä, niin se tarkoittaa sitä, että mies on käynyt yksin sen kanssa, että minä en ole ollut mukana. Mutta meillä on nyt, ollaan opeteltu meidän talon sääntöjä ja yhteistä eloa. Et välillä meillä on ollut semmoista 2 kilsan lenkkiä, välillä on ollut 5 kilsaa ja välillä ollaan oltu metsässä tunti puolitoista. Ja se vähän riippuu, mutta jotain ollaan liikuttu kuitenkin, käyty pihalla. Sitten Instagram-trackeri. Tämä tein vähän niin kuin jälkikäteen, että nämä on kaikki vaan poimittu. Sitten mua harmittaa, kun mulla ei ole 1000 seuraajan päivämäärää. Mä en löytänyt sitä mistään. Mä oon yleensä ottanut aina kuvaa itselleni, mutta 1000 puuttuu tältä välistä. Ja nyt kun vuosi loppuu, niin seuraajamäärä oli toi. Sitten mä leikkasin, kun on tullut näitä tarra-freebieitä ja muita, missä on jotain tämmöisiä hahmoja ja tyyppejä, niin mä oon leikannut ne irti ja sitten liimannut ne tänne ja sitten kirjoittanut näitä quotesia tänne. Sitten on vähän puhelinnumeroja ja päivystysaikoja eri lääkäreihin. Sitten lasten lukkarit. Ja sitten joululahjalistaa. Ja sitten Aava sai piirtää mulle kuvan tänne. Ja sitten näin paljon jäi vielä tyhjiäkin sivuja. Että ei todellakaan mulla ainakaan Megalle ole mitään tarvetta. Sitten mulla on täällä lopussa sticky notesia, että saa matkalla kirjoittaa. Jos tulee jotain, mitä mä en halua lopullisesti ylös tonne. Esimerkiksi nämä tämmöiset, mihin se nyt meni? Tämmöiset, että pitää olla tilattu yhdessä, että mitä mulle on tulossa, koska meillä on aina se sama ongelma, että mitä sä tilasit ja mitä mä tilasin. Sitten mä oon mun stabilot tänne laittanut, että mitä värejä mulla on. Sitten täällä on mildlinerit, ei stabilot, kun townboyt. Ja sitten täällä on stabilot ja täällä on mildlinerit. Mulle tuli just uusia. Mä esitelin näitä vielä. No Instagramissa oli kuvannut joku tippu. Mulle tuli tämmösiä prinsessa. No niin söpöjä. Vaikka mulla on nyt niinku tuplana. Mut mä annan, oho, missä me ollaan. Mä annan sit Aavalle nää. Mulla on kyllä sillekin näitä prinsessoja tulossa, mutta. No niin söpöjä. Tässä vähän on samaa sävyä sitten. Muutaman kerran samat, mutta ei haittaa. Sitten täällä näillä, täällä mä oon testannut. Noita mun stensileitä. Sitten täällä on vähän testattu kyniä. Mutta aika moni suttaantuu täällä. Sitten täälläkin on kynätestejä. Mutta tää mulla on ollut. No. Mä oon pitänyt sitä näin. Mutta sitten välillä tää on painanut, varsinkin täällä loppupäässä, kun on ollut vähemmän sivuja, niin sit kun on kirjoittanut tälle sivulle, niin sit toi on painanut, että sitä on joka välissä ottaa pois. Ja sitten täällä lopussa on Penelope and Friends. Sitten täällä on Aavan salaisia viestejä mulle. Se on antanut mulle tarran, jossa lukee äitille. Täällä on tämmösiä kuvia se tekee. Se piirtää koko ajan johonkin. Kun se ei ikinä voi niinku yhteen yksin kansiin piirtää, vaan ne on aina tämmöisillä pikkulipuilla ja lapuilla. Mutta siltä näyttää mun 2019. Ja tää on tosiaan Foxifixin Spice Sage, joka ei oo tällä hetkellä saatavilla. Ja mä uskon, mä en nyt 2020 tuu olemaan tässä, vaikka mä rakastan tätä nahkaa. Tää on niin ihana.
Mutta mä uskon, että mä pidän tämän nyt vuoden 19 juttuna. Ja tolle 2020 täytyy sitten keksiä muuta. Mulla on itse asiassa jotakin jo tulossa, mutta mä en puhu siitä sen enempää ennen kuin mä oon saanut se, että tykkäänkö mä siitä. Tässä on Blind Always. Toi coverus, mikä se on. Mutta ehdottomasti Spice on mun nahka kyllä, jos niinku on kaikki mun muut Foxifixit myynyt, mutta tätä mä en myy. Tää on mun juttu. Näistä kovereista tuli mieleen, että mulla on se Chick Sparrow'n Nightingale Mockingbird. Bonitsi Weeksin kanssa, missä on noi kuminauhat, teidän kuminauhat. Mä myyn sen, jos joku on kiinnostunut tuolla aikaisemmin jossakin, kun selaa meidän videoita alaspäin, niin jossain tuolla vuosi sitten, vähän ennen, joskus ehkä helmi-maaliskuussa, on muutama video, missä näkyy. Ja mulla näkyy myös Instagramissa muutama kuva siitä. Mä en viitti kaivaa sitä, kun mulla on kamera reisien välissä, niin jos mä nousen, niin sitten koko kamera heilu. Mutta jos joku on kiinnostunut, on itsellensä tilannut Hobonichi Weeksin, eikä ole vielä kansia, niin olen myymässä sen, koska se kaipaa ja ansaitsee kodin. Se on ihana nahka, mutta se on vähän jäykempi kuin tää. Mutta se on ihana, sekin myös tälleen, niin kuin siinä näkyy käyttö. Se on semmoinen vaaleanharmaa. No jos joku on siitä kiinnostunut, niin laittakaa viestiä, niin neuvotellaan hinnasta. Mun täytyy tarkistaa, mitä mä oon siitä edes maksanut. Se on ollut tosiaan käytössä ihan pari hassua kuukautta. Ei varmaan sitäkään, pari hassua viikkoa, kun sitten mä sain tämän ja tykästyin tähän enemmän. Mutta se ansaitsee tosiaan kyllä kodin. Ja voin laittaa sitten, jos joku oikeasti on kiinnostunut, niin lisää kuviakin siitä. Mutta semmoista. Kiva, jos jaksoit katsoa tänne asti. Tästä tuli vähän pitkä video. Mutta nyt on vuosi 2009 paketissa ja en usko, että videoita tulee kovin tiukkaan tahtiin tässä tänäkään vuonna. Hannemarilla on tosi paljon kaikkea ja mä en koe, että mulla on hirveästi annettavaa, koska mä oon koko ajan samassa kalenterissa, samalla tyylillä ja mä kuitenkin kuvat postaan tonne Instagramiin. Ei mulla ole niinku sillä lailla kuvattavaa. Että nyt ei, niinku, ei sillä lailla ole askarreltu eikä muutakaan niinku, tuunailtu, että olisi mitään annettavaa. Että välillä ehkä jaetaan jotain kivaa happy mailia ja jutustellaan niitä näitä Hannemarin kanssa, mutta vähemmän varmasti vielä tänäkin vuonna. Että Hannemarilla on koulua ja lapsia ja kotia ja töitä, niin siltäkään ei varmaan hirveeseen tahtiin videoita tuu, mutta toivottavasti jotain, että kuullaan, että se on hengissä. Mutta kiva, kun katsoit ja hyvää vuotta 2020. Palataan. Moi moi!